Ne aseveljemme, jotka kaatuivat männikkökankaalle, eivät kertoneet, miltä heistä tuntui. Me ohiammutut, onnekkaina pääsemme kuitenkin heitä sanoittamaan. Miksi se valitsi heidät eikä meitä, sitä emme tule koskaan tietämään. Voimme olla vain kiitollisia meille annetuista tulevista vuosista. Olemme vakuuttuneita siitä, että näissä olosuhteissa, maailmansodan riehoissa kaikkialla, taistelumme ei ollut vain tarpeellinen, vaan väistämätön pakko. Jos meiltä kysytään, oliko taistelumme tarpeellinen vai turha, vastaamme. Kukaan meistä, jotka olemme sodan kokeneet, ei ihan ois sotaa. Nuorempien sukupolvien kysyessä meiltä, mitä heidän tulisi tehdä, jos sama tilanne vielä toistuisi, vastaamme heille. Neuvotelkaa ja vieläkin neuvotelkaa, ja me uskomme, niinhän te teettekin. Toivo on suuri, ja pitäkää huoli siitä, ettei kukaan enää tätä kokisi. Vapaudelle ei ole siedettävää vaihtoehtoa. Nyt ymmärrän, mitä hän tarkoitti. Joo, mulla on pyörinyt päässä viime aikoina paljonkin asioita ja musta tuntuu, että mun pitää päästä puhumaan näistä asioista ennemmin kuin että ne jää vaan sanoiksi näytölle. Ja mä voisin nyt aloittaa. Välillä mietin, onko missään mitään järkeä. Elämme rauhallista elämää hektisyyden keskellä, vailla sen suurempia huolia. Unohdan, miten etuoikeutettuja olemme täällä vakaassa hyvinvointivaltiossa. Sitten ajattelen, mitä jos näin ei olisikaan? Mitä jos apu ei olisikaan käden ulottuvillasi? Turvaa ei olisi, ja jokin riistäisi sen kaiken. Mitä jos maailmamme ei enää olisi itsestäänselvyys? Mitä jos demokratiaa ei olisi? Mitä jos ihmisoikeuksiamme rajoitettaisiin ja emme omistaisi vapautta sanoa tai valita? Niinpä mietin, mitä jos sotia ei olisi, rauhaa vain olisi? Mitä jos?